Suomi ja terve, Kalja Porina. Nyt on belgialainen Rodenbach Grand Cru. Tässä lukee, että Flanders Red Ale. Oukkeli doukkeli. Mutta tuossa sanotaan alkon sivuilla, että on Sour Ale. Mutta mitään tässä sourista tässä pullossa tässä ei lue. Että ehkä me luotan tähän pulloon enemmän. Sourihan tietenkin tuosta mausta sitten käy yli myös näin osien lait. Tämä on 6% 0,3 pullo. Roeselaareissa Belgiassa pantu tämä. 4,80 maksaa tämä pullo. Flanders. Born to be mild, vaan miten se mennään. Vähän semmonen happoinen tuoksuna on kyllä, että se voi olla pitää paikkansa, että se on sour ihan oikeastikin. No on kyllä sitten ihan tosi punainen, jos onko se tämmönen rusehtavahan tämä sitten on. Red Ale. Mitäs muuta tässä käy ilmi? Ei ihan hirveästi muuta. Vaahto häviää hyvin äkkiä tästä. Se vähän viittaa siihen sourihommaan kanssa. Joo, sourihan tämä on. Onpas jotakin marjaa tässä puskee heti läpi, että se on niinku semmoista hapanta marjamehua. Tai marjamehu, mihin on laittu Sodastreamillä hapot sekkaan. Siltä maistuu tämä. Vähän niinku olisi viinimarjaa jotakin semmoista. Vähän kirsikkaa. Tässä ei niitä aineksia oikein sanota muuta kuin ohramallas. Mutta tää on souri, niin nämähän on oluesta jo melko kaukana, että aji oma mielipide. Mä oon viime aikoina, tää mun maku on mennyt semmoista takas perinteiseen olueen päin, että sieltä se totuus löytyy. Alko se on kastanjanruskea, täyteläinen, miedosti humaloitu, hapankirsikkainen, veriappelsiininen, kypsen omenainen. Tämä on hauska. Hennon tallinen. No mä oon tallissa parhaillaan, niin tää on kyllä, sopii hyvin. Mä en ymmärrä, mitä se tarkoittaa tuo tallinen, mutta näin se on. Mausteinen ja vivahteikas. No voi. Kyllä se varmaan näin on. Joo. Ei tuosta paljon voi poiketakaan noista sanomisista. Jep. Helposti juotava. En mä oikein tiennyt, etteikö sinne. Souriksi ihan hyvä. Souriksi ihan hyvä. Kai se peukku pitää sitten antaa, mutta en mä toista kertaa tämmöstä osta. Moro.